Kiitos Elina, ja pahoittelen heti näin alkuun tätä ääntäni. Mitäpä sitä ihminen ei tekisi huomiossa itseensä saadakseen nyt. Mutta yritän nyt kuitenkin pärjätä tämän koko esityksen loppuun asti tällä äänelläni. Eli järjestöt kuntien kumppaneina, sitä me todella olemme. Ja yhdessä sitä osallisuutta sitten etsitään. Ismolla oli omassa esityksessään siilo, minulla on palloja. Kun kuvaamme ehytärryissä ehkäisevää päihdetyötä, niin puhumme palloista. Eli kolmen pallon kauppa kokonaisuus on. Valistamista tarvitaan. Ismokin viittasi siinä omassa puheenvuorostaan. Valistamiseen sanana liittyy paljon tunteita. Paljon puhutaan, että alkoholikulttuuria esimerkiksi ei voida muuttaa pakoilla, lailla, vaan nimenomaan valistamisella. Totta on, että me tarvitsemme paljon ajantasaista tietoja ja erilaisia kampanjoitakin, ajatuksia herättääksemme, mutta ainakin täällä meillä kaikilla paikalla olijoilla on ihan selkeänä mielessä, että valistaminen ei yksin riitä. Työtä on tehtävä myös kohtaamalla ihmisiä yhteisöissä erityisesti. Ja voisin vaikka sanoa ihan sen väitteenkin, että järjestöillä on suuri rooli niin sekä valistuksessa kuin että niissä kohtaamisissa, mitä arjessa tapahtuu. Ja olemme monta kertaa myös auttamassa kuntien työntekijöitä niiden kohtaamisten järjestämisessä. Toivottavasti tulevaisuudessa vieläkin enemmän. Sitten tuossa palluroiden joukossa on myös tuo säätely. Silläkin on oma paikkansa ehdottomasti, vaikka sitä niin paljon juuri tällä hetkellä esimerkiksi tiedotusvälineissä parjataankin. Lait ja asetukset osoittavat sen, millaisessa yhteiskunnassa haluamme elää. Raittiustyölaki, joka silloin 80-luvulla tehtiin, osoitti sen ajan kuvaa. Mutta nyt tänään uusi laki, jonka saamme itsellemme työtä ohjaamaan, kuvastaa sitä yhteiskuntaa ja niitä asioita, mitä tällä hetkellä eri toimijat tarvitsevat. Vaikka esimerkiksi äskeisessä puheenvuorossakin viitattiin siihen, että ihan kaikkia asioita ei lakiin saatu kirjattua, mitä esimerkiksi me järjestöt olisimme halunneet, niin on hyvä, että laki tuli uusittu. Haitat muille ajatuksesta en malta olla tässä vaiheessa sanomatta sitä, että meidän pitäisi ottaa vieläkin enemmän ehkä siihen yhteiskunnalliseen keskusteluun meidän järjestöön, mutta myös muiden toimijoiden tämä teema esiin. Nyt lakikin velvoittaa meitä siihen. OECD julkisti toukokuussa raporttinsa Tackling Harmful Alcohol Use, Economics and Public Health Policy. Tuo raportti kokoaa keskeisimmän tutkimustiedon haittojen ehkäisystä, sen lähtökohdista ja eri politiikkatoimien vaikuttavuudesta. Haastan meidät kaikki käyttämään tuota raporttia omassa työssään yhä enemmän. Tuossa raportissa koko väestöön suuntautuvat toimet, kuten nyt jos alkoholista puhutaan, niin puhutaan alkoholiverosta, mainonnan rajoittamisesta ja kustannustehokkaista muista keinoista. Ne ovat juuri sitä, millä voidaan vaikuttaa kaikkien hyvinvointiin, ei vain ongelmakäyttäjien hyvinvointiin. Eli lähtökohta tuossa raportissa on, että ei voida puhua alkoholista vain yksilön valintana, koska se aiheuttaa haittoja kaikille ja siksi alkoholipoliittisilla toimilla on selkeä oikeutus. Ja tämä sama periaate sopii kaikkiin päihteisiin. Monet järjestötoimijat ovat omissa kannanotoissa korostaneet, että tietopohjan vahvistuminen velvoittaa puuttumaan haittoihin. Tehdään siis niin. Kuten on tullut esiin, ehkäisevä päihdetyö kuuluu meille kaikille. Meitä jokaista tarvitaan. Ja tätä periaatetta hyvin kuvastaa järjestöjen tapa toimia tällä hetkellä Suomessa. Vastuut on täällä käyty moneen kertaan läpi. Ja siellä erityisesti sitten, kun puhutaan kunnan toimielimistä, tulee järjestön rooli hyvin esiin. Meihin pitää olla yhteydessä ja meidän pitää olla aktiivisia. No mikä se järjestöjen rooli sitten on? Luen suoran sitaatin uudesta EHY-teema-lehdestä. Niiden rooli on aivan keskeinen. Tiedonjakajina
ja kerääjinä, matalan kynnyksen palveluiden tuottajina, keskustelun avaajina. On merkittävää, että tietoa nousee myös alhaalta. Lakeja voidaan säätää, mutta ei mikään julkinen apparaatti tätä yksin pysty hoitamaan. Jos kolmas sektori lopettaisi tähän paikkaan, niin maa olisi kaaoksessa. Näiden sanojen sanojana on ministeri Juha Rehula, ja hän mielestäni kuvaa erittäin hyvin sitä tämänhetkistä tilannetta. Ehkäisevän päihdetyön lain toteuttamisessa järjestöistä ovat mukana erityisesti ne järjestöt, jotka olivat mukana jo alkoholiohjelmassa, johon myös on viitattu tämän seminaarin kuluessa. Mukana on siis päihdetyötä tekeviä järjestöjä, mutta myös kirkollisia toimijoita. Kumppanuussopimuksia ei nyt tämän uuden lain myötä enää tehdä, niin kuin alkoholiohjelmassa, mutta yksi tukeva elementti tässä kokonaisuudessa, miten järjestöt tulevat toimimaan tässä uudessa toimintaohjelmassa, on ehkäisevän päihdetyön verkosto. Tämän verkoston yhteistoiminnan kautta järjestöt toimivat myös tässä ohjelmassa. Uudella järjestelyllä karsitaan turhia päällekkäisyyksiä ja saadaan koordinoidumpaa toimintaa. Tällä hetkellä itse tähän EPT-verkostoon kuuluu 40 toimijaa, mutta on varmasti tulevaisuudessa ja toivottavasti on myös toimijoita, jotka eivät itse verkostoon kuulu, mutta tämän verkoston rakenteiden kautta pystymme saamaan myös näiden toimijoiden äänen kuuluville. Haastaisin itse erityisesti mielenterveystoimijat järjestötoimijoiden ominaisuudessa mukaan tähän yhteiseen työhömme. Täällä on tullut esiin myös tämän toimintaohjelman painopistealueet. Kun kesällä tutkimme vähän, mitä järjestöt kaikkea näihin painopistealueisiin tuottavat, niin ehdottomasti eniten tuli tuonne lähiyhteisöön panostusta. Siellä järjestöt toimivat eniten. Ja järjestöt toimivat tällä osin erityisesti ammattilaisen roolissa. Järjestöillä on pitkät perinteet kehittää menetelmiä, kokeilla ja juurruttaa niitä arjen tilanteisiin. Raha-automaattiyhdistyksen rooli rahoittajana tässä kaikessa on ollut ensiarvoisen tärkeä monena vuonna. Toivottavasti myös tulevaisuuden rahapeliyhtiöiden fuusioiden yhteydessä tämä kehittämistoiminta saa sille ansaitsemansa tukensa. Järjestöissä on paljon siis ammattitaitoa ja toimintaa kaikkiin näihin painopistealueisiin. Ja kunnat voivat tätä ammattitaitoa hyödyntää. Kuulen kuitenkin säännöllisesti sanottavan, että järjestöjen pitäisi olla aktiivisempia kuntien suuntaan. Ja toisaalta kuulen sanottavan, että kuntien pitäisi olla aktiivisempia järjestöjen suuntaan. Tärkeää on siis löytää väylät, jossa tämä kohtaaminen, se osallisuuden kasvattamisen mahdollisuus parhaalla mahdollisella tavalla toteutuu. Tässä vastuu on meillä kaikilla. Yhdessä kaikilla, kaikki on mahdollista, eli sitä yhteistä otetta päivän teemaan liittyen siis tarvitaan. Järjestöjen kautta ei kohdata vain ammattilaisia, vaan myös vapaaehtoisia. Ja kuten lain 6. pykälä sanoo, niin kuntien tulee edistää asukkaiden osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksia. Ja osallisuuden toteuttamiseen avain monessa kunnassa saattaakin olla juuri siellä toimivat järjestöt vapaaehtoisineen. Eli viedään nämä kaikki yhteen, toimitaan yhdessä. Monet paikalliset järjestöt tekevät kuntien kanssa jo nyt todella paljon hyvää työtä, ja järjestöjen vapaaehtoistoiminta on sen paikallisen hyvinvoinnin kannalta ensiarvoisen tärkeä. Tätä vapaaehtoista toimintaa tulee kuitenkin vahvistaa ja yhä lisätä myös tuon tärkeän päämäärän saavuttamiseksi, siis hyvinvoinnin saavuttamiseksi. Ja sitä tulee myös markkinoida kuntien suuntaan. Sillä kokonais muodostuu osista. Ja osaa tai sitä kokonaisuutta kukaan ei voi omia. Luen taas tästä EHYT-teemalehdestä, jota tuolla muuten on ollut myös
jaettavana pienen pätkän Helpot ja vaikeat keinot -kolumni, jonka on kirjoittanut Antti Maunu, EHYT ry:n erityissuunnittelija. Päihdeongelmien ehkäisyllä ei ole omistajuutta. On ajan hukkaa kiistellä siitä, kenen vastuulla ongelmien ehkäisy on. Jokainen on vastuussa omalla tontillaan. Lainsäätäjät turvallisesta yhteiskunnasta, vanhemmat kodista ja opettajat kouluyhteisöstä. Pääasia on, että ehkäisevää työtä tehdään ja ymmärretään, miksi sitä tehdään. Ehdotan seuraavaa tavoitetta. Mihin hyvänsä ihminen elämässään pyrkiikin, elinympäristön on tarjottava siihen houkuttelevampia ja kestävämpiä keinoja kuin päihteet. Eli järjestöjen tehtävänä on antaa vaihtoehtoja. Vaihtoehtoja sinne arkeen, jotta siellä oikeasti olisi jotain mielenkiintoisempaa kuin ne päihteet. Eli suojaavia tekijöitä tulee vahvistaa. Tässä myös muilla kuin sosiaali- ja terveysalan järjestöillä on ehdottomasti paljon annettavaa. Liikunta, kulttuuri ja niin edelleen. Meitä kaikkia tarvitaan. Tärkeää on, että jokainen ottaa vastuuta omasta, mutta myös muiden hyvinvoinnista. Tärkeää on myös, että niistä pidetään huolta, jotka huolenpitoa tarvitsevat. Esimerkiksi erilaiset järjestöjen ylläpitämät matalan kynnyksen kohtaamispaikat ovat paikkoja, missä tämä huolenpito ja ehkäisevä päihdetyö yhdistyvät parhaalla mahdollisella tavalla. EHYT ry:llä vain yksi esimerkki mainitakseni on 4 omaa kohtaamispaikkaa Elokoloa lähin täällä Helsingissä toisella linjalla. Kohtaamispaikoissa, joita on 10 Suomessa, on paljon toimintaa, johon meidän kaikkien kannattaa tutustua. Viittasin tässä parinkin otteeseen sekä Rehulan että Maunun tekstejä luetessani tähän EHYT-teemalehteen, joka toivottavasti antaa eri tason toimijoille vinkkejä tulevan työhön. Ottakaa se tuolta pöydältä, kun pois täältä lähdette. Siihen olemme EHYT ry:ssä nyt pyrkineet keräämään asioita, mitä esimerkiksi me järjestöt teemme, kun tätä uutta lakia lähdetään yhdessä tekemään. Sillä pienillä valinnoilla on merkitystä, ja tuossa lehdessä on vähän vinkkejä niihin pieniin valintoihin. Itse pidin tämän puheenvuoron nyt tälleen hyvin perinteisesti luennonomaisesti. Jos olisin ollut vähänkin paremmassa kunnossa, olisin ehkä saattanut teitä pyytää tekemään jotain muuta, niin kuin tuossa kuvassa on esitetty. Pienillä asioilla on merkitystä. Mutta yhteinen ote meidän pitää löytää. Järjestöt ovat kumppaneina mukana tässä kaikessa, kun uutta ehkäisevän päihdetyön lakia lähdetään viemään eteenpäin ja sitä toimintaohjelmaa, missä on hyvät suuntaviivat tuolle yhteiselle työlle. Kiitoksia. Kiitos, Kristiina.